Täällä on taas SSV eli Siinä Sofia Videos. Mulla ei tullut vähän aikaa näitä videoita, koska mä en ole keksinyt mitään aihetta. Ja nytkään tää on vaan tämmönen NS-info-video. Eli mä en tässä niinku silleen tee mitään. Että mä en nyt sitten tehnytkään sitä joulukalenteria, mitä mä ensin ajattelin. Ja niin mä en vaihda mun petsejä, enkä myöskään myy niitä. Enkä mä osta keneltäkään tai mitään, että näin. Enkä mä myöskään muokkaa mun petsejä, koska ei oo pelkästään mun. Ja luultavasti siis noin 75% niin varmuudella tulee, mitä sain joululahjaksi video. Mutta siinäkään mä en näytä naamani. Yllätys, yllätys. Näin. Sitä on turha tosi. Mä en tiedä, mun proffakuva saattaa tulla mukaan. Näin, että. Jos tässä taustalla kuuluu jotain ääniä, niin ne osti jääkiekkoa, kun mun perhe kattoo sitä. Mä en nyt ainakaan ihan heti aluksi tuu mitään sarjaa tai mitään. Ja sitten vielä se, että mä kuvaan joka ikisen videon puhelimella. Tai sitten jos mä sen joululahjaksi, niin varmaan tabletilla. Koska ensinnäkin mulla ei oo kameraa. Ja sitten mä en saa käyttää tietokonetta. Eli vaikka kamera, niin sitten sitä ei hyötyä, koska mä en pystyisi laittamaan mitä videoita tänne. Ja mä joudun koko ajan tästä kamerasta kiinni, koska mulla ei ole semmoista jalusta, joka pitäisi sen pysyssä. Ja mä joudun pysyä kiinni, ellei mun kaveri ole täällä pitämässä kameraa pystyssä tai jotain. Mutta siis ja onkin vielä sanoa. Niin. Mulla ehkä tulee do it yourself videoita tai tee se itse videoita suomeksi. Tiedä, koska niitä on vaikea tehdä. Mä nyt itse kasvaa ja siihen tarvii sitten niinku kahta kättä. Ja mä en oo yhtään varma. Joo, siis puhelin laatu. Nähdään taas. Niin, taas mä tuli toi heitto vähän liian aikaisin. Niin, että vielä se mun eka video meni vähän pilalle, koska siinä lopussa näkyy syömyksessä. Siinä oli se, että mun arvostaa kotti heittelee tälleen. Ja kaiken eteen perkkiä, kymmenen petsit ja sitten ne heittot tälleen. Se on musta kivaa. Lopettakaa sitten tänään. Ja pakko lopettaa, mutta se on vaan mun mielipide. Mitä ei tarvi uskoa se tai jotain. Heippa!